Oh my lord, kattokaa tätä mun tyvikasvua. Mä en ihan ehkä ajatu järkevästi tätä. Ja siis tää on jotenkin aivan se saatanan iso. Siis me pelataan täällä maailman parasta lautapeliä nimeltä Hotel. Mutta erityisen lilleri, tänään on kiva päivä. Täällä tällaisen behind the scenes. This is my new personality. Täällä ollaan saavuttu kuulkaa töihin. Täällä on Anni myös tullut lomalta. Anni ei halunnut näkyä, mutta mä kuvaan silti Annia, koska mä olen ruthless bitch. Mitä sä oot tehnyt sutukalle? Se näyttää vaaleammalta. Mitä sä oot tehnyt sutukalle? Se näyttää vaaleammalta. Tänään on maaginen päivä, joka tarkoittaa sitä, että minun tukka voidaan värjätä. Mun leikkaukset on 8 viikkoa, joka oli lääkärin suositus siihen, että saa värjätä tukkaa. Ja niin kuin mä silloin pakotin Annin värjäämään tähän ihan eteen tällaisen yhden palkin. Oops. Sorry. Niin. Mä kysyin kirurgilta, että onko ok värjätä niin kuin lappuraita, joka ei osu hiuspohjaan, niin se oli täysin ok hänen mielestä. Mä odotin sen mainita silloin yhdessä vlogissa, niin sanottakoon se nyt sitten ääneen. Mutta tänään on päivä, kun minä saan tämän tukan kuntoon. Kokonaan me laitaan myös Hellun HS Professionalin 60-senttiset teipit mulle päähän, koska mä haluan kesätukan. Ja... Hä? Ai laitetaan vain. Ei, kun Helina laittaa. Joo, onko se minun? Tuleeko joo. Kui? Mut joo, me ruvetaan kohta Annin kanssa hommiin, koska tässä on paljon työtä. Mä en saa tietää, kuinka vähän hiuksia mulla on päässä tämän operaation jälkeen, mutta se on sitten sen ajan murhe. Anni, please, älä tee musta kaljua. Toi ilme. Täällä on Nasu. Hei Nasu. Hei. Nasu. Mitä paikka siihen? Mitä paikka siihen? Siellä lähtee mun hiukset päästä. Siis Anni laittoi tän jotenkin ihan perkeleen tiukalle. Ja sit Anni sanoi, että tää on löysimmällä. Ja on tällainen olo. Tää päällä. Tosi hyvä. Lähteekö se helposti? Onko se huono teippi? Onko se hyvä teippi? Mikä teippi siellä on? Tää on vähän sellaista niinku virkistä. Se on virkistä. Okei, voi olla, kiitos. Mikä me laitit? Nää on vaan ihan. En mä muista yhtään. Tavallaan munainen, kun se lähet sieltä, mutta ei se kestä joku. Joo. Nasu, mitä? Vaikee. Syyk. Oh my lord, kattokaa tätä mun tyvikasvua. Siis tätä on kyllä kasvateltu tovi tässä. Ei nyt mitenkään omasta tahdosta, mutta se nyt on ilmestynyt sinne. Hellu on tuolla ja Iitakin on tuolla. Täällä mä kuvaan häikäilemättä teitä. Näytäänkö me? Näytte. Hellun upea vaalea, iso, paksu, pitkä tukka näkyy ainakin. Kiharrettu vaalea, upea tukka. Hei, miten pitkä Hellu se pidennys on, mikä mulle tulee nyt? 60. Ei ole 60, ei ole mikään 63, nää sun maagiset pituudet. No nää on aina 62, 63. Okei. Okay. Nää on 62. 62 ja puoli. Mut mä haluun Hellu sit ohuen pidennyksen, mä haluun sellasen lirutukan. Hellu on kauhuissaan tuolla silleen ei. Joo, tuo ei ole musiikkia Hellun korviin. Ei niin. Ohut likasen ne paremmat. Tän nyt nämä mitä sulla olit. Ja nää olit vähän pisemmät, nää oli 64. Joo. Nää on nyt uudet ja nää nyt nää. Onks joku ihan kokonaan uusi erä toinen? Joo, se on kokonaan uusi. Ei ku itseasiassa. Joo, ei, on uusi. Joo. Mutta kokeile. 60. Mm-hmm. Mulle tulee 60 tukka, koska mä oon... Tääni sen täytyy Henrylla päässä. Pitäisikö mulla laittaa kans 60? Pitäis. Ei tää liian pitkä, kato nyt. Ei. Me näytetään kyllä Anni sit samalta, jos meillä on molemmilla 60-senttinen tukka. Samalta. No kun me näytetään Anninkaan muutenkin jo vähän samalta. Tää mun naama jotenkin nyt niin kuin kuvissa me näytetään saman näköiseltä vähän sen. Pitäisikö mulla laittaa 60? Tois kyllä oikeesti aika kiva. Tai 55. Mulla on 55. Onko? Mut mä en lyhyempi. Sä oot lyhyempi, niin. Niin silloin kostutu saman tien muuten se 55. Niin. Tää nyt ei niinku näytä yhtään niinku överipitseltä. Ei näytä. Ennen se on näyttänyt. Ei mun mielestä näytä ollenkaan. No niin Hellu, sä pääsit tänään laittaa kuule Annillekin pidennykset. Tätä menoa. Wow! Anni pesi multa puolet otsasta pois, mutta nyt on hiukset vaaleat taas jälleen. Kivaa. Näytän taas niin kuin itseltäni. Mutta tällainen villi idea mulla on ollut päässä, että mä oon himannut sellaista niin kuin vaaleen
vaaleat, sellaiset niinku blondi niinku ginger tukkaa, mut niinku näkyy, niin se ei olisikaan vielä tänään tapahtunut. Hellu rupeaa laittaa mulle pidennyksiä. Täällä on tukka pöydällä valmiina laitettavaksi. 60 senttinen silver. Joo, se oli silveri. Mä luulin, että se oli 60, mutta ei olekaan. Huijasin melkein. Mut joo, täältä tullaan. Teipipidennykset, as usual. Silveriä laitetaan. Mulla oikeesti joku todella offensive finni oli tässä aamulla räjäytin sen, joka oli virhe myös. Joo, siis tää on nyt joku tää aika vuodesta kaikillaan. Can't wait, että mulla on taas pitkä tukka. Anni saa tosi hyvin tän värjättyä tän tukan kyllä. Oli hyvän värinen. Et ei sehän taidoton roskakasa oo. Mitä? Siis hiukset ovat valmiit. Pystynköhän tästä nyt näyttämään teille? Pystynkö zoomaamaan? Aika hitaasti zoomaantuu. Tässä on varmaan myös huono valo, mutta siellä on hiukset. Ihan sika ihanat hiukset. Mä heijätän vielä Hellun linkin tohon alas. Helina on siis tämä slaavipidennys. Naikkonen, väärä suunta, kiitos. Siis Hellu on täällä. Hellu on vastuussa näistä hiuksista. Täällä on Hellu. Kiitoksia Hellulle hiuksista. Heippa, hei. Hellun linkin löydätte tuosta alhaalta, Slavi Pidennykset HS Professional. Hiukset tosiaan on minun päähän sitten saatu tuote Hellulta, mutta nämä on ihan sikkekivat. Jotenkin nyt on tietysti, että mä en tiedä, mitä mä kuvaan, mä olin näin. Niin nyt on jotenkin taas silleen ihan sika oma olo, kun on tällainen vähän pidempi. Ja sitten tämä, tyvi. Kiitos Anni väristä. Suomea en aja kyllä yhtään niin kun antaa yhtään minkäännäköistä shoutoutia sulle, koska sä et ansaitse sellaista. Mä ansaitsen sen. Kerropa millä tavalla sä ansaitset sen. I deserve it. Koska mä just pelastin sut hiuskatastrofilta. No. Mä en nyt voi kieltää tätä, koska mun tukka oli aivan oksettava ennen tätä. Ilman bändiä. Laitatko sä nyt niinku pidempää tänne sekaan? Ei lyhyempää. Joo, 20 senttiä. Laitaan niinku vaan sit. Minä lähden nyt kotiin. Hei, kiitoksia Anni ja kiitoksia Hellu vielä hiuksista. Ole hyvä. Olen taas tukkava, mikä minun kuuluu olla. Tiedättehän pullava, tukkava. Kukku luuluu kaiken maan kansalaiset vain. Täällä ollaan kuka ollut töissä. Ja no niin, ottaa kameran töihin mukaan. Mä ajattelin, että mä olisin kuvannut töitä, mutta apparently en sitten tehnyt niin. Myös Fashion Nova-tilaus saapui tänään. Tilasin sieltä viikonloppuna housuja, koska mun kamohousut repästä. Obviously, mä haluan uudet. Ostin The Fuck Bitch. Miks näitä on kahdet? Tilasin näitä yhdet. Okei, okay, I don't mind it though. Sitä alusvaatteita oli kahdet. Tilasin niitä tietääkseni yhdet. Tilasin sitten niinku nyt housuja oli kasapäin. Kamohousuja. Sitten tilasin jotain off-shoulder-paitoja. Muutamat. Ajattelin nyt, että näytän teille tässä vähän, että mitä kaikkea täältä nyt sitten tuli. Okei, tässä on Push Play Pants. Okei, nää tuntuu eri materiaalilta kuin mä oletin. Mä oletin, että nämä on sellaiset, niin kuin, miten mä selitän, jotenkin sellaista niin kuin... Mä oon tällaista löllykangasta. Toisaalta ne voi olla aika kivat, kattokaas tällaiset pökät. Siis tällaiset peruspökät. Mä voisin pukea näitä ihan kukaan päälle ja näyttää teille, koska mä olen häikäilemätön huono. Näkyyköhän näistä läpi, se vähän stressaa. Ja näissä on löysät lahkeet. Psyyk, psyyk, psyyk. No niin, tässä on ensimmäiset pöksyt. Nää on tällaiset niinkun... Tää kangas on hassua. Tää on tällainen löllykangas. Mut nää on itse asiassa aika... Kivat muuten, paitsi että kuinkohan kauas mun täytyy nyt mennä. Mä en nyt ihan ehkä ajatellut järkevästi tätä. Silleen, hypinkö tämän päälle. Lahkeet on tällaista löysää. Jotenkin haluaisin, että lahje on tietysti silleen niin kuin kireä. Mutta se ei ole kireä at the moment. Mut muuten, mä oon itse asiassa ihan kivat. Ei mitään vikaa. Seuraava. No niin, tässä on seuraavat. Pöksyt. Nämä ei ole menestys, koska niin kuin näkyy, niin nämä niin on tosi löysät tästä ja niin kuin soi lantioilta. Niin tää nyt ei ehkä ihan menestystilanne. Ehkä vyön kanssa täytyy etsiä joku vyö. Mä en vaan tiedä, onko mulla tällä hetkellä vöitä. Mut niin kuin, näin me pyllystäisit kyllä hirveen niin kuin hyvin. Mä en tiedä, näettekö sitä, mutta tänne jää niin kuin
tällainen tilanne. Jaa. Mutta tässä on muuten kiva. Näissä on just, niin kuin puhuin äsken. Niin. Näissä on kiristysasia tuolla alhaalla, josta pidän. Mut nyt jotenkin niin kuin... Ei se varmaan loppu, jos ei sitä ole, mutta... Katsotaan, täytyy kokeilla nää niin uudestaan vyön kanssa. Mä en jaksa mennä penkomaan vöitä. Muuten siis kiva pöksys, mutta... Jotenkin en tiedä, tuleeko tämä toimimaan, joka on vähän shame, koska mun mielestä on niin kivan näköiset muuten. Menestystarina on syntynyt! Nämä on helvetin hyvät living. Siis, nämä on saman tyylistä kuin ne farkut, mitkä mä näytin, tai ne on farkut, tällaiset housut, mitkä mä näytin äsken, mutta nämä on niin kuin eri valmistaja, tai eri valmistaja, vaan eri malli. Nämä on täyspitkät. Naurattaa, että nostan jalan tähän ihan kun se auttaisi. Mutta siis nää on täys pitkä tonne nikkaan asti. Sitten näissä on parit taskut. Nää on tosi kivat. Jotenkin on kaivannut mustia housuja mun elämään. Kiva vyötärö, joka ton... Tän saisi vielä tiukemmalle. Mä nyt vaan heitin tän päälle. Mä eikö sähdää tän vyön kanssa. Ja siis istuu ihan superhyvin pyllyssä. Mikä on obviously todella tärkeää. Ja niin kuin overall niin kuin siis kivan näköiset pöksyt on nyt nämä. Pidän näistä. Sitten näissä oli vyö kans mukana. Mut joo siis... Tosi kivat. Living. Ostin täältä myös muutamat tällaiset paidat. Tää on tällainen off-shoulder-ish. Tällainen super iso paita, tällainen kropattu. Mutta tää nyt vähän tekee musta, tää tekee mun edessä väliin vähän ison näköiseksi. Kun tää on tällainen löllykkä. Mutta ehkä välttämättä. Täytyy kokeilla tätä joku päivä. Rakastan kaikki paitoja, mitkä on vähän tälleen off-shoulder. Mä oon nyt niinku tajunnut sen, että pidän. Tää voisi olla vähän pienempi kyllä though. Mut ei tääkään niinku oo siis pahan näköinen. By any means. Että ihan lilleri sanoisinko. Ja viimeisenä paitana oli tällainen tumman harmaa off-shoulder galore, tai tällainen löllykkäpaita. Tykkään tällaista niin kuin off-shoulder löllykkäpaidoista, nämä on mun mielestä hirveän kivoja. Mutta on itse siis tosi hyvä. Itse asiassa niin yhdistelmänäkin nyt niin kuin todella living tämä. Mut hei, mä paukkaan nytten hoitamaan asioita tästä. Katoin, että oli tuhoutunut tästä, olin paniikissa. Mut joo, mä näen mun yhtä kaveria tässä vielä, niin mä tässä nyt niin kun katson, että meikki on kunnossa ja hyndäilen itseni kasaan, koska kokeilen täällä tällä hetkellä vaatteita, vain minä jutut. Flop. Mut mä näytän noita karkohousuja teille, koska ne on samat, mitkä mulla on ennen ollut. Nämä, ja sitten oli muutamat alusvaatteet, niitä en rupea esittelemään, joten nähdään. Minä olin Hennan luona kynsihuollossa, meinasin läjäyttää nää kynnet tähän, ja ne olisi varmaan kaikki katkennut, ja huolto olisikin ollut yhtäkkiä 3 tuntia. Mutta me otettiin äsken rakenteet pois mun kynsistä. Ei mitä rakenteet, siis edelliset niin kun, edelliset designit vekka, ja ruvetaan tekemään nyt, eikö sähän ruveta tekemään jo rakenteita? Joo, joo. Oho, me ollaan nopeita. Kyllä. Siellä on Henna Mastermind. Mutta täällä me touhutaan. Nakit kuosiin, ala Henna. Siitä on taas tovi. Oli sit nyt, mitä siitä oli? Vähän muutama päivä reilu 4 viikkoa. Varmaan, joo. Mut joo, me laitetaan kyntöset kuntoon täällä. Mä näytän sitten, miltä näyttääpi. Tää on nyt vähän tällainen niin kuin itseni huoltoviikot tässä, koska näytin paskalta ennen. Huomasitko, kun mä sain tän tukankin nytte? Anniko teki? Joo, Anni teki. Ihanat ne on. Pidennyksiä on. Joo, HSN. Ne se slaavit. Ihan. Nää on ihan sykotilat. Hyvin on freshi. Joo, kun siis mulla oli ihan hirveä se tyypäs, kun mä oksetti. Oh my god, mun kynnet on upeat. Kattokaa! Oh, ihanat. Mä en kestä, mä rakastan sellofaania kynsissä, niin mä en tiedä mikä taikaisku tässä on, mutta tää on aivan saatanan hyvän näköistä aina kynsissä. Oh, kiitos Henna. Näistä tuli aivan ihanat. Siellä on taikuri. Me ollaan täällä taas hilluttu ja sähelletty. Siis nää on niin hienot, mä en kestä. Mä rakastan myös tota limeä. Onko se neon keltainen vai neon vihreä? Siis mä haluan kuulla teiltä kommenteissa alhaalla, onko tuo neon vihreä vai neon keltainen? Tell me. Mä näytän myös eri valossa, niin voit niin kuin saatte paremman kuvan. Tässä voi olla näyttää muuten paremmalta. MP, neon vihreä vai neon keltainen? Kattokaa nyt. Henna on taikuri. Todella upeat.
oikeesti Hennalta ei vaan voi lähteä niin kuin onnettomana pois, kun tällaiset on käsissä. Ihanaa! Mä olen juuri tullut Memphikseen, jotenkin otepaste alhaalla ja jotenkin hassusti. Noniin. Mä siis juuri saavuin Memphikseen Sergein kanssa. Sergeillä on syttärit ensi viikolla, oho, mutta... Oho, mulla perus. Mutta... Moi moi. Mutta siis ollaan täällä Sergein kanssa. Sergeillä on syntymäpäivät ensi viikolla. Kyllä. Niin ollaan sen takia täällä nyt Sergein kanssa illallistamassa. Mitä muuta me tehtäisikään, jos syötäisiin? Joo, siis voitko please sanoa, että sulla on nälkä? Nyt ei ole nälkä, mä syön alkupalaa. Ai niin, söitkin jo. Mutta me tultiin nyt syömään Sergein kanssa tänne. Mä en siis ole tänään tehnyt mitään muuta kuin ottanut Instagram-kuvan. Ja tulin tänne syömään. Ja näytät laittoman kauniilta. Kiitos, kiitos, mä tiedän. Huijaus kaunista, mitä se olikään. Moikka kaikille. Mä oon pitänyt tässä vähän sellaista pientä vlogitaukoa, jos asia nyt niin voisi niin kuin ilmaista. Mut mä oon tällä hetkellä mun iskän luona Jyväskylässä mun pikkusiskon kanssa. Ja me ollaan tänään lähdössä tuuriin, niin mä ajattelin, että voisin nyt niin kuin... Jeesus, mihin osuin? Niin, ajattelin, että voisin nyt sitten ottaa teidät mukaan tälle reissulle. Tai oikeastaan mä en kysy teille, että haluatteko tulla mukaan, vaan te vaan tuutte. Piste. Mut joo, me ollaan tässä syöty aamupalaa ja me siskonkaan meikattiin ja laitettiin tämän valmiiksi nyt sitten pikkuhiljaa ruvetaan lähtemään tässä. Kello on jotain 11 ja pari tuntia sinne tuuriin, mutta ei siinä mitään. En ole koskaan käynyt, jännittävää mennä sinne. Kaikki aina puhuu, että siellä käydään ja sit mä en ole koskaan käynyt ja nyt mä oon menossa niin silleen exciting. Me ollaan nyt lähdössä. Täällä on myös mun pikkusisko. Iska on tuolla konepellin takana. Meillä on tää limusiinikuljetus. Onpas nätti tukka. Kukas tän on tehnyt? Ai eikö himota mennä tuonne takapenkille? Ei oikeesti. Ai ei. Just joo. Kiitos navigaattori. Olet huutanut tuota nyt tuossa 13 tuntia. Perillä ollaan. Jännää. Me tultiin nyt syömään tänne Tuurin kyläkaupan Vesan Steakhouse Burgerin pizzaa. Me ollaan likit oltu täällä kohta 2 tuntia. Ja mä en niinku edes valehtele. Ja meillä on vielä saatu ruokaa, tai no siis mun pikkusista sai juuri äsken pizzansa. Mutta me täällä isken kanssa vielä odotellaan. Ja tässä nyt on tovi jo odoteltu. On, katos, voiko tämä totuus? Nyt taitaa tulla meidän ruoa. Joo, kiitos. Ihme on tapahtunut, meidän ruoat on saapunut, me ruvetaan nyt syömään ja sen päästään vaikka joskus tuonne kaupankin puolelle. Jo kun mä pääsin hehkuttamaan, että ihme on tapahtunut, niin tää ruoka oli kylmää. That's fucking rude. Joka oli vähän pettymys, kun tässä 1.5 tuntia about ollaan odettu. Mutta mä menen vapauttamaan kohta sanaisen arkkuni tälle kyseiselle tarjoilijalle tästä tilanteesta. Jos oli not cute, koska yleensä jos mä oon ollut Helsingissä jossain ravintolassa, niin siellä yleensä aina sanotaan, että hei, meillä on vähän pidempi jonotusaika teidän, mutta täällä ei sanottu mitään, oltiin 1.5 tuntia odottiin ruokaa silleen. That's not it, sis. Päästiin nyt tänne kauppaan asti ja siis tää on jotenkin aivan se saatanan iso. I'm shook. Siis me ollaan katsomassa hauskoja paitoja. Iska halusi tulla välttämättä katsomaan hauskoja paitoja. Löytyykö mitään? Sä voit ottaa tän. No niin, just. Tää oli mielessä. Ei tästä Englantia sinne kuijotta. Repesi yks kerroksit, kun on tästä aikaa talvella, kun joku haastattelu dokumentti tuli sinne. Ei hyvä väite. Siis me ollaan nyt käyty tuurissa, eikä tarvi enää koskaan ikinä käydä uudestaan. Olipas tää nyt tällainen ylen negatiivinen suomalainen kommentti. No ei siis, oli ihan kiva käydä, mä en oo koskaan käynyt tuolla. Mutta pakko sanoa, että mä en oo ikinä myöskään nähnyt noin sekasotkuisaa kauppaa koko elämäni aikana. Mutta vau, mikä oli toi hengitysonnilma. Mutta ostin tuoksukynttilöitä. Ostin oikeastaan tuoksukynttilöitä ja vähän jotain turhaa krääsää. En mitään järkevää. Ostin hammasharjan, koska mä olin hammasharjan kotiin tältä reissulta. Wow, oikea niin matkustaja niin kuin queen liikenteessä. Mutta nyt mulla on sunnulla takaisin Jyväskylään.
kaupoista ja sitten täytyy varmaan käydä mummilla tänään ja täytyy käydä. En tiedä missä kaikkialla täytyy käydä mummilla ainaskin. Onks mulla jotenkin ovi auki? Syykö? Ois kuuma? Joo. Mut joo, tulipahan nyt käytyä. Ruokapaikka oli täysi ja 110% pettymys. Sanoin siinä kassalla sitten, että ruoka oli kylmää ja odotettiin 1.5 tuntia, niin hän antoi ruhtinaalisen 10% alennuksen ja juotavat ilmaiseksi, joten ok sitten. Mutta ei kyllä jotenkin toi ruokapaikka oli kyllä oikeesti vähän silleen sotkua. Vähän niinku toi koko paikka, silleen ennen kaikkea ruokapaikka. Ja mun pikkusisko osti kengät, joka on ihmeen paikka, koska se ei osaa tehdä päätöksiä yhtään sen paremmin kuin minäkään. Oikeastaan huonommin kuin minä. Niin tämä oli niin kuin ihme, että tämä päätös toteutui näin nopeasti. Mut joo, nyt matka jatkuu kohti Jyväskylää. Vihdoin. Siis me pelataan täällä maailman parasta lautapeliä nimeltä Hotel. Hotel. Oliko se vaan Hotel? Oli. On. Heitä vaan. Ja meikäläinen hävis. Are we surprised? Niin, mitä tää täällä tekee sitten? No niin. Terve. Mä omistin tän ja sitten toilen tämän kyseisen tönön tästä. Mut sit mä oon bankrupt, koska iska omistaa tän saatanan paholaistalon täältä nimeltä presidentti ja silloin kaikki sisäänkäynnit tossa silleen kuolin sinne. Ei oo käyntiä. Nyt tavaajan kysymys, koska iska tulee voittaa tän pelin, koska iska omistaa nyt tän ne toilen ja presidentin. Eli Brackley-iskä ei omista rojaalia tällä hetkellä, joka on tämä tässä näin. Tää on epäreilu peli. Iskä on nyt jotenkin niin kuin ensinnäkin A, rajoittanut noin opat väärin, koska on pikkusisko ei saanut yhtäkään rakennuslupaa koko pelin aikana. Vai saitko? Sait sä yhden? Sain mä yhden. Ja sit jotenkin mä etenin ykkösillä ja mä heitin kaikkiin hotelleihin niin kuin perkeleen kutosia kauhua. Siinä on rakennus. Sisäänkäynteen. Niin, siitä nyt ostat kaikki sun tönöihin. Humeronkiin. Katsokaa nyt tota isken satana riviä noit tönöi tuolla. Ja mun pikkusiskolla on yksi. Tää oli aivan epäreilu peli. Ei oo kyllä muuta sanoa. Mä olen täällä matkalla töihin. Jotenkin siis... paljon ihmisiä yhdessä autossa. Jään varmaan 3 autonkin alle tässä samalla. Mutta tosiaan on matkalla töihin nytten. Me tehdään tänään Saran hiukset Tarnasen Akan. Ja ajattelin, että voisin tietysti silleen kuvata vähän more in detail niin kuin Saran hiusten laittoa. Koska mut silleen satunnaisesti pyydetään, että voisin tehdä niin kuin vähän silleen enemmän mun töistä niin kuin videota. Mut sit mun mielestä on vähän hassua, koska mä kuitenkin hiukset ei näytä kivalta. Lopettakaa! Pesin näin. Niin kuin surullisen kuuluisa hiustenpesupäivä. Mutta niin. Niin mun mielestä hassua, kun pyydetään sille niin kuin kampaamapäivistä enemmän asiaa. Mut sit kuitenkin mä oon silleen töissä koko ajan. Silleen mä useastikin kuvaan ihan töissä materiaalia. Mutta mä ajattelin, että mennään tänään in detail Saran hiuksissa. Koska why not? Mun täytyy käydä hakea Saralle pidennystä ID-hairista vielä nytten ja sit me ruvetaan touhumaan. Mä oon jotenkin liimannut tän ripsen todella huonosti mun silmään. Mä näen sen läpi. Ja niin ei kuuluisi olla. Mutta joo. Ei mulla oikein muuta. Mutta erityisen lilleri. Tänään on kiva päivä. Jotenkin niinku on ollut hyvät kelit. Yöllä oli vaan sen verran vilposa, että mä avasin, tai ei sen verran vilposa, vaan yöllä ei ollut niin kuuma, niin mä avasin niinku parvekkeen oven, että ilma kiertää, mulla on ilmastointi kotona, niin mä käytän niinku sitä. Nyt normaalisti on kesällä käyttänyt. Ja tässä on tää saatanallinen työmaa Galore. Ja niin kuin kirjaamme sitten mun asunnon vieressä. Niin niin se on vähän silleen, jaa, ne aamulla aloitti ihan superajoissa räjäyttelemään, niin mä heräsin johonkin saatanalliseen räjäyttelyyn ja oikein tietysti sellaisen telaketjujen natinaan. Mä olin vähän silleen, huono idea. Ovet ja ikkunat ja kaikki kiinni ja ilmastointi päällä. Noniin, Tarnasen Akka on täällä saapunut penkkiin. Sara on niin kuin mega innoissaan tästä tulevasta. Mut tässä on Saran hiukset. Ja
tää vähän päätä tänne. Saralla on siellä niinku oma tyvi, kasvu nyt niinku jokseenkin jo aika pitkä. Ja sit täällä on meikäläisen raidottoman vaalentama latva ja me mennään Saran kanssa nyt reilusti tummemmaks. Mutta ei mitenkään mustaks asti kuitenkaan. Et tarkoitus olisi enemmän pysyä sellaisessa niinku lämpimässä ruskeessa. Painosanalla ruskee, ei musta. Ja tällaiset niinku mennään tummemmaksi värit on aina aavistuksen haastavia, koska näistä täytyy miettiä vähän muutakin kuin vaan sitä, että sinne hiukseen niin kuin tempastaan tumma väri. Että se ei ole oikein vaihtoehto, ei ole se, että sä menet kauppaan ja ostat sen sinimustan värin, niin kuin Sara sanoi, ja laitat päähän. Joo, se on vaihtoehto, mutta sitten se on sinimusta se tukka. Että jos me halutaan ruskea, niin tähän pitää tuoda niin kuin kaikki ne värit, mitä me ollaan poistettu sieltä tässä vaalentamalla. Ja kun vaalennetaan hiusta, niin silloin ihan vaalennusaine poistaa väriä. Mutta sitten taas niin kun väri tuo, niin kun väri taas niin kun menee sinne hiuksen sisälle ja värjää sitä hiusta. Valennusaine on siitä eri tilanne. Mutta nyt mä vähän katselen tässä, että mitä Saralle lähdetään tekemään, mutta oletettavasti värjätään koko tyvi tummemmaksi. Ja jos mä haluan jättää tätä latvaa vähän vaaleemmaksi, mutta mä en halua jättää sitä liian vaaleeksi. Niin tästä nyt tulee tällään niin kuin tsembalo kyllä tästä sun tukasta. Jes, mä rupeen miettimään, mä näytän teille siitä, mitä täällä tapahtuu. No niin, nyt saatu tällaisen behind the scenes, voisi ehkä sanoa tällaisen color bar systeemin. Lähdetään sekoittaa Saralle väriä nytten ensimmäisenä. Ja me lähdetään tekemään Saralle nyt silleen vähän liuuttaa sinne eri asteisia tummia värejä. Ja me aloitetaan tummimmalla värillä, joka on viitosen väri. Mä käytän itse keunen värejä töissä, niin kuin suurin osa varmaan tietääkin jo niin kuin väreinä, mutta sitten mulla on valennusaineena Schwarzkopfin Blond Me -valennusaine. Mutta se ei nyt se, mitä me tänään tehdään, vaan tänään tehdään tummia. Niin mulla on tosiaan tässä nyt keunen tintakolor. Mä kuvaan tässä, että älkää spillaatko teillä täällä nyt. Mut niin tässä on tintakolori keunelta, eli keunen kestoväri. Me lähdetään laittamaan vitosta Saran tyveen. Ja tyven kanssa oikeastaan ei tarvitse miettiä niin kuin mitään ihmeitä, koska Saran tyvi on pitkälti oman värinen. Silloin meillä riittää, että me laitetaan sinne tyveen ihan tällainen niin kuin perustumma väri. Tuossa tulee kaunis keunen, nämä tintan värit on ihan supernätin värisiä ruskeita. Varsinkin ruskeat on tosi täyteläisiä, niin kuin olet ehkä mun joistain töistä nähnyt. Mä mittasin nyt tänne kippoon 40 milliä, voi olla aivan liian vähän. Musta on, että mä edes kerro teille milliä, koska mä aina teen liikaa liian vähän, niin mä en ole hyvä influence teille. Mutta mittasin tänne nytten tyvivärin yhteen kippoon. Tässä on sellainen pieni vinkki auttajille, kampaille yleensä ottaen. Merkatkaa näihin niin kuin joku lappu, että mitä siellä on, jos te teette monella värillä, koska te ette halua, että teillä käy niin, että laittaa tämän tyvivärin latvaan. Obviously. Mutta täällä on nyt femma, ja nyt sit alkaa se jekkuilu tässä Saran värissä. Mä teen silleen, te näette kohta, kun mä lähden värjäämään sitä, mutta mä lähden levittää ensin sinne ihan tyveen ton tumman värin, jonka jälkeen mä lähden sitten levittää siihen vähän vaaleampaa ruskeeta, ja sitten vielä vähän vaaleampaa ruskeeta, jolloin me saadaan siihen tehtyä tosi kaunis sellainen liukuva väri. Mutta mä jätän sen vähän vaaleammaksi, kun me halutaan, että mä sävytän sitä vähän tummemmaksi, koska mä koen, että se on mukavampaa mulle, koska kun on vaaleannettu hius, niin se voi aina vähän niin kuin, ja sit se onkin yhtäkkiä lussa, ja sitä me ei haluta. Mutta nyt mulla on täällä seuraavat värit. Mä menen seuraavaksi semikoloriin, joka on keunen kevyt väri. Kevyt väri ja kestovärin ero oikeastaan ei oo, niin kuin useasti sanotaan, että kumpi kestää paremmin. Se on ammattitermi. Kevyt väri menee hiuksen sisälle 25-50% tai niin kuin avaa sen hiuksen. Ja kevyt kestoväri sitten taas niin kuin avaa sen hiuksen 100%. Mutta jos meillä on jo valennettu hius, niin sehän on jo avattu kerran. Ei se mene kiinni. Se on jo avattu 100%. Me ei tarvita enää avaustehoa sinne hiukseen, saada se väri syvälle sinne hiukseen. Koska se on jo näin, se hius, auki. Se on vähän niin kuin käppy. Tietysti sellaisia pitkiä käpyjä. Mä oon selittänyt tätä Sarallekin 600 kertaa. Mut se on vähän niinku käpy. Kuvitellaan, että teillä on käpy. Ja sit kun te vaalennatte sen, niin se aukeaa suomu näin. Ja sit sieltä tippuu ne siemenet pois. Ja siemenet on se pigmentti. Niin sitten, kun meillä on siinä... Hei! Niin sit kun meillä on ne siemenet siellä sisällä, me yritetään laittaa ne siemenet takas sinne sisälle sinne käpyyn, joka on jo auki näin, se käpy, niin jos me avataan se lisää, niin sitten me vaan revitään oikein niin kun ne suomut auki irti oikein siitä kävystä, niin eihän se pysy se siellä enää takas siellä. Tämä on se perusidea, jos nyt saitte kiinni. Mutta nyt alkaa se jekkuilu Saran värin kanssa, koska me ei voida laittaa valennettuun pohjaan vaan suoraan tummaa väriä sen tummusta, mitä me halutaan. Me joudutaan sekoittelemaan eri värejä sinne, koska niin kuin mä aikaisemmin sanoin, meidän tarvii tuoda sinne hiukseen niin kun kaikki ne värit takaisin, mitä sieltä on otettu pois. Eli meidän täytyy tuoda sinne punainen, sininen, vihreä ja kaikki, niin kuin, kaikki nämä kyseiset värit, että me saadaan siitä kaunis. Mutta sitten meidän täytyy kuitenkin tehdä dominoiva väri siitä, niin kuin...
sotken. Niin meidän täytyy tehdä dominoiva väri kuitenkin siitä tota, niin kuin vähän lämpöisestä ruskeasta. Tai vähän sellaisesta lämpöisestä sävystä. Mä lähden laittaa tänne nytten 7-3 femmaa. Tää on tällainen aika lämpönen ruskee. Tää tintan, ei tinta vaan semikolori. Niin tää tosiaan on 1:2 toi tinta sit taas on 1:1 sekoitussuhde, niin mä laitan tätä vähän vähemmän. Mä laitan sinne ihan perus 7, koska me halutaan sinne tuoda tietysti. Otan tuoda sinne ne perusvärit, koska 7 on se perusväri. Sit noissa muissa on muita pigmenttejä. Esim. 3 on kulta ja femma on sellainen rusehtava. Musta ihan ulkoa. Mä laitan tänne myös 6-5-3, joka on sit taas, niinku siellä oli 7-3 femmaa, niin näissä on samantyylisiä sävyjä, mutta täällä on 3 myös, joka on sit taas kulta. Ja tää on myös vähän tummempi niin kuin sävynä. Sitten mä laitan sinne vielä ihan vähän 6-3, koska mä haluan, että kulta on se juttu siellä hiuksessa. Mulla on itse asiassa sellainen olo nyt, kun mä tässä tota sekoittelen näitä. Itse asiassa toi 3 femman pitäis kyllä riittää. Ei mitään. Kuhan sekoilen. Sit sekoitetaan se. Tää on kyllä yks Keune-mainos. Where's my money, bitch? Mut tota, laitan sinne semikolorin hapete, niillä on omat hapetteet. Tintalla on tietysti tämä tintahapete ja sitten semillä on semin oma hapete. Noin. Täällä on nyt meidän niin sanottu väliväri. Ei ole vielä miksattuna. Ja sitten mennään latvan väriin. Mä haluan jättää latvan, niin kuin mä sanoin, aikas vaaleeksi nytten. Täällä on 3 väriä valikoituna. Mä laitan sinne ihan peruskasia taas antamaan sen pohjan sille värille. Mä hyppään sieltä 7 ja 6 välissä nyt 8 jo. Et nyt hypättiin jo niin kuin todella paljon vaaleampaan väriin. Sitten mä otan täältä 838. Tää on tällainen tota hazelnut blonde, eli aika sanan vaalea, mutta on kuitenkin sellainen niin kuin lämpösen kusehtava sävy. Mä laitan tätä vähän. Ja sitten se mikä on nyt niin kuin se meidän main show tässä latvan värissä täysin on 925, joka on sit jo aika punertava vaalea. Tää on sellainen tosi ihana helmenvaalea. Mä laitan tätä ihan sen takia sinne, että mä saan vähän vaalennettua lisää, että se on ihan siellä kasintummuudella. Et aina kun lähdetään tekemään näitä vähän tummempia töitä, niin pitää pitää mielessä se, että se todennäköisesti tummenee enemmän se hius kuin se väri, mitä sä oot tehnyt. Sen takia mä menen vähän niin kuin asteen vaaleammalla, kun mä haluan, että se on. Koska levittämisessä menee tovi ja kaikessa muussa sähläämisessä menee tovi, niin hullumisen yhtäkkiä se väri onkin ollut siellä päässä vähän pidempään kuin sen pitäisi jossain kohtiin. Niin siitä todennäköisesti tulee tummempi, niin pidetään se aina näissä mielessä. Mä oon joku opettaja. Nyt meillä on kaikki värit täällä miksattuna. Seuraavaksi mä vippaan ne vielä yhteen vispilällä ja sitten me lähdetään Saran kanssa rielumaan tonne. Mutta tietysti yksi asia, mitä ei voi unohtaa, asia, minkä tiedätte, mitä mä käytän aina. Olaplex. Laitan Olaplex kaikkiin noihin massoihin vielä sekaan. Mutta ensin mitä sekoittaa massat, niin mä teen sen nytten ja mä asettelen teidät tonne, niin mä näytän teille sitten Saran päässä, mitä tapahtuu. No niin, nyt aloitetaan Saran pään kanssa täällä. Mulla on täällä nyt 14 tippua, mä en tiedä näkyykö ne täällä pöydällä. Mutta täällä on 3 tippua, missä on tyvi, väli ja sit latva väri. Mutta tota, nyt niin kun te nyt ette ihan näe, koska tää ei tuu ylhäältä päin. Mutta tota, täältä nyt hyvin näkee Saran oman tyven täällä tyvessä, jonka jälkeen alkaa raidotettu väli, joka on se vaalennettu pätkä, aina se niin sanottu ongelma meille, kun mennään tummemmaksi. Mä otan ekaksi tän ihan tummemman värin. Ja mä ihan siis normaalisti laitan Saralle tänne niin sanotun tyvivärin tällä tummalla värillä. Teikän kunnolla. Muistakaa oikeesti aina. Tää on nyt oikeesti kun mä opettaisin. Mä en opeta nyt, mutta kaipa tätä siksikin voisi sanoa. Kun oikeesti väriä hiuksia, niin pitää pitää mielessä se, että tavaraa täytyy oikeesti olla tarpeeksi siellä. Jos ei ole tarpeeksi massaa, niin ei tule hyvä väri. Pitäkää tämä aina mielessä. Varsinkin kotiväriä ja useasti tekee tämän virheen, että ostetaan se yksi paketti, joka levitetään sinne tänne tonne ja sit se on sellainen lehmätikasa sepä. That ain't cute, bitch. Mut nyt mä niinku näette, niin mä nyt käytän vähän niinku Saran niskaa. Tää nyt ei oo hirveen professional näky, mutta mä olen shameless cunt. Minä teen näin. Niinku näette, mä teen tänne tällaisen hyvän, tumman tyveen. Nyt kun täällä on tällainen vähän katkenut viitti täällä ihan niskassa, niin tota, mä en tee tänne vaaleetavaksi, koska tää näyttää sen jälkeen vaan entistä enemmän katkenneelta. Mä otan nyt ihan siis käden, niin mulla on tässä tää meidän välitumma. Mä aloitan tästä niinku latvasta ja maalaan sen just tohon niinku ton toisen välin rajalle. Ja
Sitten mä smörssään sen tänne käsiin, mä katson, että se on oikeasti täällä kunnolla. Täällä latvassa. Ja sen jälkeen, kun mä oon levittänyt sen tähän väliin, niin sit mä vielä katon ja levitän ton meidän transitionin kohan. Eli niin sanotusti sekoitan ne värit keskenään vielä, että se on varmasti hyvin mixed. Ja sitten mä jatkan tätä pitkin päätä tässä sitten. Ai niin, yksi asia, mikä on ihan maita. Mulla on paperi täällä, mihin pyyhin joka tällaisen välissä kädet. Tämä on erityisen tärkeä vaihe, koska mä en halua contaminate tuota latvaa siinä välissä, kun mä lähden ottamaan sitä uutta osiota. Yksi juttu vielä, minkä mä teen, mä otan tällaisen Color Wow -harjan, kamman, miksi tätä ikinä pitäisi sanoa. Jään vielä harjaan ton välin tosta. No niin, täällä on nytten Saran tukka on nytten huhtastuna. Niin kuin näette, näyttää ihan hyvältä. Latva on aivan liian kylmä edelleenkin. Niin kuin oli erittäin oletettavissa tässä, että latva jää kylmäksi. Mutta nyt me laitetaan tänne Olaplexin kakkosaine. Meillä on tällainen super iso tötsästä, koska me käytetään Annin kanssa molemmat Olaplexia. Niin sitä laitetaan tällainen hyvä läjä tänne Saran putreihin. Annetaan tämän vaikutella hetki täällä ja ruvetaan sekoittelemaan tuossa vieressä sitten vielä sävytettä tänne päähän. No niin, nyt koetaan täällä sävy Saralle vielä. Mä käytän tähän nyt vielä Igoran tällaisia Vibrance -kielimäisiä sävyjä. Mä laitan tonne vielä sävyksi 9-7 ja 9-6 femmaa, eli kultaa ja ihan snaristi jopa kuparia, koska Saran tukka, Saran tukka oli latvasta vähän sellainen turhan vilkonen. Aina kun lähdetään tosi vaaleasta, menee vähänkään tummemmaksi, niin se oikeesti menee tosi helposti liian kylmäksi. Ja nyt on kuitenkin tarkoitus, että Saran tukasta tulee sellainen niin kuin kivan lämpöisen vaalean latvasta. Ja nyt tää on kaikkea muuta kuin lämpöisen vaalean latvasta. Niin tilkka 97, joka on siis kupari. Ei paljon, koska this shit on todella kyllä. Sekoitetaan tää ja annetaan Saran olla hetki Olaplexissa ja sitten jatkamme. No niin, nyt mulla on täällä sekoitettuna sävy Saran päähän. Tässä on tää äskeinen Schwarzkopfin sävy, mitä mä sanoin. Ja mä ihan vaan ruuttaan sen tänne. Tää on nyt sit sellainen, että kun tää on sitä kuparia, niin meidän täytyy oikeesti olla varovaisia, koska me ei ikinä tiedetä, miten tää hius käyttäytyy. Että jos tää yhtäkkiä onkin silleen, että hurlum, hei, minusta tuli punainen, niin sekään nyt ei ehkä ihan se, mitä me niinku halutaan. Mutta katsotaan. Laitetaan tämä tänne latvoihin. Niin kuin toi tyvi ei sinänsä tarvii, tää latva tarvii, koska tää ihan latvan vaalean alue, mihin me jätettiin aika vaaleaksi, niin kuin näitte silloin, kun mä tein ne värit, niin se on vähän turhan tollainen jotenkin kylmähkö vielä, vaikka siinä olikin lämpöä, mutta tänne nyt oli oletettavissa, että toi kaikista vaalennetuin latva ei tuu nappaamaan straight ahead tätä meidän haluamaan sävyä. Mut joo, me hinkutetaan tätä nyt tässä tovi ja katsotaan, mikä täällä on bugi. Ja palaamme asiaan kohta, kun näemme vielä, mitä täällä tapahtuu. Voi olla, että joudutaan sävyttää uudestaan, voi olla, että kuivataan tässä välissä vähän ja kautaa, että mikä täällä on meininki, mutta we'll see. As for now, se näyttää siltä, että se menee vaan kylmäksi, mikä on vähän silleen ei-toivottu tilanne, mutta we'll see. No niin, Saran väri on täällä täysin valmiina. Tässä tuli tällainen kiva mushroom-ish brown. Mä ihan nopeasti vaan kuivasin tän Saran tukan, niin täällä saattaa näyttää vähän pörröseltä. Mutta tällainen väri nyt tuli Saralle. Tuolla mä tosiaan sävytin sen vielä siinä pesupaikalla sillä tosi kuparisella sävytteellä. Me saatiin tänne latvaa vähän lämpöä sisään, koska vaaleen tummentaminen on aina vähän hankalaa, että sinne saadaan oikeasti lämpöä sisälle, niin mun mielestä me saatiin nyt aika silleen näppärästi tänne Saran latvaan vähäsen tollanen lämpönen viba. Mut muuten siis väristä tuli erityisen kiva. Just tällainen balayage-tyylinen. Et siinä on vähän tummempaa, sit kun tätä vähän raottelee, niin täällä on reilusti tummempaa väriä, joka sitten liukuu tollaiseen vaaleampaan. Saran kasvoja tuolla kehystää myös vähän tollainen vaaleampi alue. Tämä on mun kamerateline.
sanokaa sille hei. Täällä on Saralle myös pidennykset. Täällä on kahta eri väristä Belong pidennystä. Me ruvetaan, me sävytin nopeasti nää, siis ihan pesin hopea sampoolla. Halutaan vähän sinne tuollaista vaaleampaa raitaa ja sitten tuollaista niin kuin basically Saran väristä, mitä siellä on nytten. Niin heitetään nää tonne päähän nytten vielä, tosiaan teippipidennykset kyseessä. Niin ruvetaan näitä riehumaan seuraavaksi päähän. Aloitetaan Saran pidennysten kanssa. Tässä mä nopeasti vaan jaoin tämän tukan kolmeen osaan. Täällä on yksi toisella puolella samanlainen kuin tässä. Ja sitten on tää takaosa. Tässä näkyy itse asiassa, mä toin ringlightin tuohon nyt, koska mä idioottina tajusin vasta nyt, että sillä saa kauniin valon tähän. Että näettekin varmaan nyt sitten jotain, mutta miten se meni? Opi virheistäsi. Mutta täällä nyt on Saran väri. Näkyy hyvin tässä. Meillä oli tosiaan kahta eri väristä pidennystä. Tällainen vähän vaaleampi, jos on raitoja, ja sitten vähän tällainen tummempi, jos on kanssa tällainen liuku. Nämä on Belong pidennykset ID Hairilta. Saran yhteistyöhiukset. Ja näillä nyt lähdetään pelleille. Mä laitan aina niin kuin tumman päälle ja tällaisen vähän vaaleamman alle, niin sitten niistä tulee tosi kiva blendi tähän Saran tugetsuun. Saran toive on se, että pidennykset on mahdollisimman niskassa. Ja yleensä mä nyt en laittaisi ihan ehkä niin niskaan kuin Saralle laitetaan. Niin mä tiedän sen, että Sara ei pidä hiuksia kiinni ylhäällä, kun pidennykset on päässä. Joten laitetaan tänne sitten mahdollisimman alas Saralle nämä kyseiset pidennykset. Noin, nyt meillä on täällä ensimmäinen jako täällä ihan niskassa. Teippipidennysten kanssa on tärkeää, että pidennykset on niin kuin suoraan eikä silleen vinksallaan täällä päässä, koska silloin helposti lähtee kirraasta toista reunaa ja repii hiukset sitten ihan päästä asti irti, joka ei ole optimi tilanne. Miksi Anni tuijottaa siellä noin? Ei siis, tää on ihan my day video vaan. Kun multa on pyydetty ihan sikana, että niin kuin, näytä mitä teet. Ja yes, mä oon silleen niinku, että tää on tommonen step by step. Näin kiinnität kotona itse teippuun. Ammattilaisille nyt. Kuinka? Pro-video. Tää on, niin kuin, tää on tällainen niin kuin, kuinka fakapata kaverin hiukset kotona, koska Henny Harjusola käski. Koska hän näytti. Joo, kyllä. Silleen. Miksi? Henny näytti, niin mun on pakko tehdä myös itse kotona. Nyt mä osaan. Mä en näköjään myös itsekään osaa. Mä juon bakteria tossa, niin kädet taas menee tälleen. Mä otin täällä nyt tällaisen hyvän osion täältä niskasta, johon mä oon lätkästänyt tämän pidennyksen. Riippuen asiakkaan hiuksista, Saralla saa olla aika ohkainen kerros, koska Sara on tällainen aika vahva hiuksinen. Saralla yleensä teippipidennykset roikkuu päässä ties kuinka kauan. Mikä on Sara sun ennätys? Oliko se 8 viikkoa? Ei, sulla oli yhdessä vaiheessa varmaan 2-4 kuukautta. Ei, kun se oli varmaan 12 viikkoa. Niin, sitä minäkin. Koska siis 8 viikkoa ei todellakaan niin ole vielä paha. Sulla oli meinaan ihan siis suotana kauan yhdet. Mä muistan, kun ne roikkuu oikeasti tämän verran sieltä alhaalla. Joo, varmaan 12 viikkoa. Oli niin tiivisiä jotenkin silloin, kun mä olin vielä tumma. Niin oli. Koska niin ne tummat pystyy olemaan siellä. Joo. No, ei suositeltavaa silti. Joo. Jos käy hennyyn, niin sit voi olla. Ei voi olla. Älä opeta mun asiakkaille huonoja reittejä. Noin sit mä laitoin tämän tällainen sandwich, tää teippipidennys. Tein tonne ton sandwichin, nyt siellä on molemmat puolet, mä vielä kuristelen sen kiinni tonne ja tadaa, siellä on ensimmäinen teippipidennys on päässä kiinni. Tuntuuko se pahalta, Sara? Valmis. Ei tunnu. Hyvä. Jei. Sitten tästä nyt rupeaa myös työstämään kerrokselta ylöspäin, alhaalta ylöspäin tietysti. Nyt niin kuin mä sanoin, että mä en Saran kanssa nyt hirveästi katso sitä, että näkyykö se täältä alhaalta, mutta nyt kun mä teen ponytail test, niin eipä se täältä kuulkaan nyt silleen näy kyllä mihinkään. Mut silti, Sara, älä pidä ylhäällä hiuksia kiinni. Tämä ei ole tehty sitä varten tämä tukka. Saran päässä on nyt täällä, koko pidennys on nyt asennettu, niin kuin näkyy. Saralla on siellä tuhea, paksu pitkä tukka. Väri on pidennyksissä ehkä snadisti lämpimämpi, mutta mä oletan, että toi oma väri menee tosta vähän lämpöisemmäksi. Ja jos ei mene, niin sit me vaan töräytetään sinne vähän sävytettä vielä lisää. Niin kuin sanottu, niin tosi hankala ja haastava on saada oma
tukka niin kuin tummemmaksi ja lämpimän sävyiseksi, niin kuin Sara haluaa, niin tota, voi olla, että joudutaan vähän adjusteeraamaan sitten jatkossa vielä. Mutta nyt mä ajattelin vähän vilauttaa pidennysten leikkaamisesta teille, koska se on myös yksi tärkeä osa pidennystä. Ja jokainen ihminen, joka siellä kameran toisella puolella on sitä mieltä, että herra jumala, älkää leikata, kun on just ajettu päähän, niin oh bitch! Jokainen pidennys leikataan myös tuollaista. Se ei tarkoita, että se lyhenee 15 senttiä, vaan se tarkoittaa vaan sitä, että siitä tulee järkevän näköinen. Sara tietää tämän erittäin hyvin. Mä yleensä aloitan itse, tai on lähiaikoina aloittanut, riippuu vähän mitä mä haluan tehdä, mutta mä yleensä oon nyt aloittanut sillä, että mä saan blendattua tämän etuosan. Niin kuin näette, täällä on nytten Saran oma otsatukka, ja sitten tää pidennys alkaa siitä heti. Niin tosiaan nyt se, mitä tehdään, on yhdistetään tämä Saran otsatukka tähän uuteen tukkaan, niin että kun Sara kihartaa sen, niin se näyttää mahdollisimman luonnolliselta. Tästä nyt näkee hyvin tämän eron. Oma tukka, pidennys. Mä otan silleen, että mä vähän niin kuin vuolen tätä pidennyksen reunaa tästä. Ja heti tuohon tulee tollainen kevyt kerrostus tuohon ihan reunaan, niin se istuu heti paljon paremmin Saran tuohon omaan lyhkäisempään tukkaan. Mut joo, mä leikkailen tätä nyt täällä lisää. Leikataan nämä molemmat sivut näyttää hyvältä ja sitten mä nappaan vähän tuolta latvasta ja mä näytän, miten mä saan blendaa sen täällä ihan takaa sitten. Seuraava juttu täällä Saran päässä on tää latva. Ja tää latva täytyy saada. Ei voi jättää näin räävittömän näköiseksi latvaa todellakaan pidennyksessä. Tää on nyt se pelottava kohta, missä pidennyksissä lähtee silleen snadisti mittaa, mut siitä tulee paksu ja nätti. Ja niin sanotusti ei siitä oikein edes mittaa lähde. Se on vaan lähinnä se, että se on oikeesti, huomaatte heti eron. Se on niin kuin sen näköinen, että sen kuuluu olla näin, eikä silleen, että oho Sara, että kuka tuossa on tukannut leikannut, että se on vähän silleen huithapeli. Sitten yksi asia, mitä mä tykkään tehdä, on se, että käännytään Sara kasvot tänne päin. Mä tykkään ottaa asiakkaan hiukset tälleen eteen ja katsoa, että ne on tästä vielä ihan supertasaiset, koska jos ne ei ole edestä tasaiset, niin asiakas kyllä huomaa sen. Kuitenkin, niin kuin tiedätte, niin useasti tulee hiukset vedettyä eteen. Ja huomaatte, että se on tästä edestä nyt tälleen kauniisti ja sitten myös nämä omat hiukset mätsää tähän pidennyksen reunaa vähän ehkä huonosti näkyy, koska ei oo kameratelinettä. Tämä matchaa aika hyvin ja blendaa aika kauniisti jo nyt Saran tukkaan, mutta mä tykkään vähän kerrostaa tuota latvaa aina, koska Saran oma ihan päällimmäinen kerros ei oo mikään superpitkä. Toki se on tosi rikkoutunut, koska Sara sai mukulan tässä välissä ja sitten hiukset tippuivat ja sitten me blondattiin se vaaleaksi ja kaikki on nähty. Mutta se mitä mä teen, kun mä blendaan pidennystä, mä oon ihan vähän eteenpäin, yes, on se, että mä otan täältä tällaisia niin kuin sliceja tukasta. Ja sitten mä vedän sen hiuksen tänne. Kas, näin. Niin nyt mä näen täältä, jos täällä on joku kohta, mikä ei mätsää Saran tukkaa melkein tämän pidennyksen mittaan, niin mun ei oikeastaan tarvii kuin ihan täältä latvasta ottaa tuollainen minimaalinen suivale pois. Mut lähinnä vaan niin, että mä näen, että täällä ei ole mitään sellaista ylläri mittaa, että Saran tukka loppuu tänne ja sit siinä jatkuu vaan niin kuin seuraavat 6 kilometriä sellainen ekstra pitkä pidennys. Kelta vähän päältä. Nyt Saran tukka on leikattu, laitettu päähän, värjätty. Lopullinen väri näkyy tässä. Sarasta tuli nyt brunette. Tällainen balayage brunette. Tuolta näette, tyvi on vähän tolleen tummempi ja sit latvaa myöten mennään vähän tollaiseksi vaaleammaksi. Mitä Sara sanoo? Se on happy happy. Hyvä. Näyttää tosi hyvältä. Kihartaanko vielä? Jos sä jaksat. Jaksan, tietysti. I am very happy and I am good. This is my new personality. Mä laitan vähän tänne tukkaan ennen kuin mä rupean lämpökäsittelemään sitä, niin Lantzan Thermal Defense -suihketta. Tää on hyvä suoritus sen vaikkiharoiden alle. Ja mä itse tykkään tehdä aina asiakkaille kiharat suoritusalueet, jos olette nähnyt jossain mun videossa tai Instagramissa kiharoita, niin ne on tehty aina suoristuskaudella. Tosi harvoin käytän kiharinta. Jaa,
kiharaa. Sitten kun kihara on tehty, siihen ei saa koskea heti, koska muuten se levähtää. Ja päälle suippasen ihan pikkusuihkauksen Lanxan Keratin Healing Oilin sarjasta Lustrose Finishing Sprayta. Ihan näin. Ja älkää koskeeko niitä kiharoita, kun ne on kuumia. Tämä on käsky, ei hyvintä. Näin, nyt jos me oltais fiksuja, mitä me ei olla, tai lähinnä me halutaan kotiin pikkuhiljaa täällä, niin tässä vaiheessa kannattaa vaikka meikata tai tehdä jotain, niin kun, että ne hiukset saa jäähtyä tässä kihara-asennossa. Voi vaikka tehdä niin, että heittää pään ylös alas ja laittaa sinne vähän lakkaa, niin se kihara pysyy paremmin. Mutta koska me halutaan tänään kotiin, niin me harjataan ne suoraan. Niin sitten kun se on harjattu, niin sitten vielä käydään sormin se läpi, niin sinne saadaan toi kihara takaisin. Näin. Ja siellä on meidän Victoria's Secret Curls. Okei, tää on kyllä vähän ehkä tiukempi kuin Victoria's Secret. Et sä haluu vähän suoristaa sitä ihan latvaa. Siitä tuli jotenkin raivokihana. Kyllä se siitä laskestuu. Ei kuule laskestu kuule, kun tää on tää pidennys hiusta. Tää on ihan et oh no bitch no. Sitten jos ja kun tulee liian kiharaa, itse asiassa ei tää nyt ole liian kihara, mutta mä tykkään, että se on vähän enemmän loivempi. Et silleen, että näyttäisi hyvältä, kun mä tiedän, että tää pidennys ei kyllä tuo antaa periksi tämän kiharan kanssa paljon ollenkaan. Niin mä otan suoristusraudan, joka on päällä, ja mä vedän ihan vaan pikaisesti täältä latvoista täällä suoristusraudalla muutamat kerrat. Mutta tällainen väri nyt Saralle tehtiin. Toivottavasti teidän mielestä oli nyt siis kiva nähdä tällainen niin kuin in-depth, mitä tapahtuu. Esimerkiksi Saran hiuksille tapahtui tänään. Mun mielestä tää on erittäin kaunis. Heiluttelee vähän päätä, niin se heiluu se tukka. Voit lopettaa raivoheilutuksen. Kiitos. Jes, me otetaan vielä Saran tukasta kuvat. Ja sitten me olemme valmiita, mutta tällainen nyt tuli Saralle teippipidennyksillä tummemmaksi vaaleasta. Teitä varmaan kyllä kiinnostaa enemmän nähdä niitä vaaleita kuin tällaisia. Mutta toisaalta jostain sitä on hyvä aloittaa. Ah, ihanaa. Sara näyttää kyllä aavistuksen verran itseltään. Haluatko kääntyä kasvot tänne päin? Siis näytät todella hyvältä. Siis mä en malta odottaa. Siis katso itseäsi tästä kameran näytöstä. Siis en kestä. Mä haluan päästä meikkaamaan ja ottaa haltuun tämän mun uuden persoonan. Kyllä. Sara ja uusi persoona, uusi tukka. Mutta toi näyttää sika hyvältä. En ole yhtään vastaan tätä tummempaa ilmettä. Siis mä pelotti laittaa Hennelle viestiä tästä. Ja mua naurattaa, kun mä olin vaan silleen... Sit sä olit ihan tiiliksi ihan kiva idea. Joo, ja vaan. Se seuraava päivä siitä, niin sä pommitit niitä kuvia silleen. Niin pommitin. Koska silleen mulla tuli niinku inspiraatio ja mä olin vaan silleen, kyllä Sara, siis tämä tapahtuu nyt. Super ihan. On ihan super. Hyvä. Se on tosi kaunis. Tällään kevyesti, se ei ole kuitenkaan sen superpallajaas, että se olisi valkoinen latvasta. Tai sellainen, että se liuku valkoiseen, vaan se on enemmän tuollainen just niinku tuollainen brunette with a twist. We ready. Tässä nyt vielä ehkä parempi valo tälle tukalle. Tää on luonnon valo, missä nyt kuvaan tätä kyseistä pätkää tässä ikkunan äärellä. Niin tässä nyt näkee ehkä vielä vähän paremmin tän värin. Nyt lähdemme kotia päin. Mä aion palkita itseni tänään supilla häikäilemättä. Tää oli kyllä kiva tehdä. Tää oli kiva tällään viikon loppupyräys, koska mulla oli tänään vikatyöpäivä. Hyvää iltaa kaikille. Mä olen tässä menossa itse asiassa pikkuhiljaa nukkumaan. Mä tulin pesemään meikkejä tähän. Oh my gosh, mä eilen pesin hiukset. Niin kuin hiustenpesupäivä on kyllä yksi paras päivä ikinä, koska sun tukkaa vaan tällainen. Siis katso vaan, että... Rakastan mun hiukset on tällaista superpehmeät ja kiiltävät ja siloset. Ajattelin kyllä, että voisin huono ehkä kihartaa vähän hiuksia. Mutta tämä My Days... alkaisi nyt olemaan vähän niinku pulkassa. Silleen niinku tämä olisi nyt niinku tässä. Tältä erää. Toivottavasti niinku tykkäsitte. Tässä on siis, oli nyt ehkä vähän pidempi toi hiusosio. Mä itse haluan kuulla teidän mielipiteitä siitä, että pitäisikö mun niinku jatkossakin tehdä vähän tollasia more in depth. Mä en osaa ikinä lausulla. Wow. Mutta että pitäisikö mun tehdä tollasia enemmän niinku in detail tollasia niin kuin hius
videosysteemejä, koska siis niin kuin mun mielestä toi oli kiva tehdä. Pitäisikö tossa tehdä ihan joku oma videonsa silleen, että ne olisi vaan niin kuin erillisiä videoita, että sit niitä, joita ei kiinnosta hirveästi, niin voisi skipata vai? Vai oliko toi ihan vaan niin kuin overall vaan niin kuin paska idea vai niin kuin what's the tea? Kertokaa, haluan kuulla, että mitä mieltä te ootte niin kuin tollasista hiuspläjäyksistä. Oliko liian informatiivinen vai oliko kiva nähdä niin kuin enemmän kuin normaalisti? Mulla oli tänään muuten sokhailitukset. Duflashes, so Kylie. Jos jotain niin kuin mietitytti. Nää on yhdessä mun lempparilipset ollut lately. Nää on tosi kiva tällaiset niin kuin arkilipset. Näyttävät arkilipset, sanotaan näin. Tällaista nyt. Ja sit toinen asia, mistä mä halusin puhua vielä ennen kuin mä lopetan tämän My Daysin, on se, että jotkut, jotka ootte seuraa mua, missä kannattaa seurata siellä. Mä yleensä päivittelen tällaisia äkkinäisiä asioita. Äkkinäisiä, mutta tällaisia niin kuin, että nyt kerron teille asioita, niin ne tulee Snapchatissa yleensä kerrottua, niin on se, että tosiaan mun editoija siirtyi muihin hommiin, ja mä tästä lähtien nyt itse teen ainakin jonkun aikaa, ehkä etsin itselleni uuden editoijan, en osaa tähän vielä vastata, ja teen nyt tästä lähtien itse jonkun aikaa videoita, ja se tarkoittaa sitä, että mun päivätyön eli kampaamotöiden ohella mun on vähän wow, mikä hänkytys. Mut niin mun on vähennettävä vähän videoita, mitä mä teen, joka tarkoittaa, että mä pyrin siihen, että mä saisin videon ulos joka toinen viikko tällä hetkellä. Se kuulostaa mun korvaan tosi niin kuin inhimilliseltä ja sellaiselta fiksulta, että tähän mä pystyn yksinkin tällä hetkellä niin kuin mukaan lukien, että mä teen tosi paljon töitä. Ja ehkä joskus siellä tulee muutos, ehkä mä teen joskus enemmän videoita kuin vaan yhden viikossa. You never know. Mä teen tosi pitkälti nyt niin kuin fiiliksen mukaan, mut mä pyrin siihen, että minimi on joka toinen viikko video, eli about 2 videoa kuussa. Mut haluan nyt vielä sanoa sen tälleen videolla, niin tiedätte sitten, ketkä nyt olikin jaksanutkaan katsoa tätä videoa tänne asti, niin tietää. Mut hei, tää My Days on tässä. Kiitoksia paljon, kun katsoitte. Ja odotan korvat helisten täällä teidän mielipiteitä tästä vähän pidemmästä kampaamosetista, mitä nyt tällä kertaa tarjosin teille. Oh my god, kello on jo 3 yöllä. Kill me now. Mutta jos haluat nähdä näitä mun videoita jatkossakin, niin paina tuosta alhaalta tilaa ja while you add it, voit painaa siitä peukun ylöspäin, jos tykkäsit tästä kyseisestä videosta. Kiitoksia hirveän paljon, kun katsoit Mimmi. Mimmillä on nätin välinen tukka. Oikea neon Mimmi.